hetkinen! Hymy on herkässä, minkälainen päivä takana? Ihan hyvä muuten, mutta vähän käytiin hangessa tossa tokavikalla, niin huonosti sen jälkeen, tai siis hidastui vähän, oltiin varmaan 7 minuuttia siellä, mutta muuta oli hauska. Eli ihan Lapion hommiinko jouduttiin? No ei onneksi, että oli hyvät katsojat, oli hyvä paikka ajaa ulos, että ei tarvinnut itse, että ne sai revittyä tielle lopuksi, että tietenkin olisi ollut kiva tulla ihan ilman ongelmia maaliin, mutta pieni oma virhe, niin se maksoi. Minkälainen tilanne se oli? Putosko Kaitsu nuotilta? ei, kyllä se oli ihan oma virhe, että vähän kovaa, niin mutta hienot tiet oli ja hauska oli muuten, niin ei mitään valittamista. Nyt ajoit toisen kilpailun rallia. Miten paljon rallikärpäne on sua purru? No siis mä oon aina halunnut kokeilla, että millaista se on ja mikäs tässä ei ole muutakaan tekemistä, niin kiva ajella vähän. Ja kyllä tää on aina, vaikka on erilaista kilvaa jo, niin ainahan se kouluttaa. Että kyllä varmaan kun aika on, niin tulee ajettu enemmänkin vielä. Nähdäänkö sinut tällä kaudella myös mahdollisesti jossain sorakilpailussa Kai Lindströmin kanssa? No niin kuin mä sanoin, että en mä osaa vielä sanoa, että katsotaan miten aikaa on ja eikä me ajeta silloin kun on aikaa ja ei ole mitään muutakaan, niin täytyy harjoittelukannalta ihan tässä, että mukavaa on ja hyvä ajanvietto. Viimeinen kysymys, kausi 2009 F1 on jo ovella, miltä uusi Ferrari tuntuu ja minkälaisilla tavoitteilla kauteen lähdetään? No ihan hyvältä, että tietenkin auto muuttuu vielä paljon ennen ekaa kisaa, että yritetään voittaa ja ei meillä oikeastaan muuta yritetäkään, että sen näkee varmaan ekas kisassa sitten vasta, että millainen paketti kenelläkin on, mutta kyllä mä luulen, että meidän pitäisi olla ihan kilpailukykyinen. Eikä siltä tunnu, että Kaitsua tarvittaisi siellä kilpailuissa nyt siinä vieressä? Ei, että se on enemmänkin ulkomuistihommaa, että kyllä mä varmaan pärjään siellä yksin.